Moi, mun nimi on Sami. Mä oon 3 vuotta sitten päätynyt Telecenterille mun kavereiden kautta. Mulla oli muutama kaveri täällä töissä entuudesta ja he sitten houkutteli tänne päähän. Päätöstä en ole hetkeäkään katunut. Itsellä oli alkuun aikamoiset ennakkoluulot tätä alaa ja niin puhelinmyyntiä kohtaan. Oli meikäläisille ihan viimeiset vaihtoehdot. Olin päättänyt, etten tule tämmöistä tekemään. Siivouksen kanssa oli viimeiset vaihtoehdot työhakua ajatellen. Ja päädyin sitten lähteä kokeilemaan rohkeasti. Ja pari viikkoa piti tehdä näitä hommia. Hain samalla muita töitä. Jäin sitten sille tielle ja täällä ollaan vieläkin. Tosiaan 3 vuotta kohta talossa tulee täyteen. Mikä on vaikuttanut siihen, että mä oon talossa niin kauan ollut töissä? Tärkeimpänä tekijänä varmasti todella hyvä työilmapiiri. Paljon saanut hyviä ystäviä täältä, tutustunut erilaisiin tyyppeihin. Tässä samalla on käynyt oppisopimuskoulutuksella, merkonomitutkintoa, 2 vuotta alkaa olla tätä takana, eli mennään ihan loppusuoralla. Ja tämä on ollut mielestäni ihan todella hyvä vaihtoehto. Ei niin kovaa motivaatioa pelkästään opiskella, niin se on sitten hyvä suorittaa tässä samalla. Itse näen ehdottomasti sillain päin, että se koulu on ollut hyväksi tueksi tähän työn vierelle, eikä toisinpäin. Itse olen kokenut myyntityön oman elämän kannalta muutenkin tärkeänä asiana ja hyödyllisenä. Esimerkkinä, että lähdetään vaikka kavereiden kanssa viettämään iltaa isommallakin porukalla. On erilaisia ihmisiä mukana. Ihmiset tykkää erilaisista asioista ja paikoista, niin kyllä me yleensä mennään semmoiseen paikkaan ja päädytään sitten, mihin mä oon itse halunnut. Mun mielestä Telecenterillä pärjää sellainen tyyppi, kuka on sosiaalinen, tykkää haastaa itteensä, pystyy myöskin vähän menemään sille omalle epämukavuusalueelle. Ja mun mielestä tässä myyntityössä sä et tarvi minkäänlaista aikaisempaa kokemusta. Sitä ei ollut mulla itselläkään.